Liikuva pyörä tänään. Vittu kun menee huonosti Kyllä tuommoit menee. Siellä se ajaa. Kyllä Jaakko osaa tästä kommu. Ei vittu, varoista ajata sitä ohi. Vittu pistä vaan näkyy. Ei, kuvaa nyt tänne sivuun. Kato! Oi saatana! Kaaletti kovaa! Sun päästä tuli eteen. Ja pikku vaati. Ei ollut varmaan 110 vaahto. Ainakin. Jaakko! Tiedätkö nyt tuonne metsään? Ohi reilu! About.